punajalkaviklo on kohtuu harvalukuinen näin sisämaassa. Valtaosa Suomen punajalkavikloista pesii rannikolla. Nyt keväällä on yksi punajalkaviklo kuitenkin kevätmuotollaan pysähtynyt ruokailemaan sopivalle tulvapellolle. Lajin määrittäminen ei näin keväällä ole kovin vaikeaa, vaikka kuvissa oleva yksilö koittaakin kuljeskella inkogniitto, kahlailen vatsansa myöden vedessä peittäen näin punaiset koivensa. Tosin tuo vatsansa myöten kahlailu antaa jo viitteitä, että laji voisi olla punajalkaviklo. Totuus paljastuu rannan loivetessa ja punaiset koivet tulevat näkyviin. Punaisia koipia ei juuri suomalaisilla edes hieman punajalkavikloa muistuttavilla kahlaajilla ole. Mustaviklolla ja suokukolla kuitenkin on ja sekoittaminen on siksi mahdollista. Punajalkaviklon rinnan viirut erottavat sen suokukosta ja mustaviklosta. Lopullisen varmuuden määrityksessä saa, kun tarkkaa punajalkaviklon nokan tyveä. Se on punainen ylä- ja alapuoleltaan, toisin kuin mustaviklolla, jolla punaisuutta riittää vain nokan alaosa. Punajalkaviklot lähtevät Suomesta talvehtimisalueelle Afrikan rannikkoseudulle jo heinäkuussa. Syysmuuttoa, joka siis tapahtuu jo kesällä, ei juurikaan täällä sisämaassa huomaa. Yksittäisiä muuttajia ainoastaan.